Tulee taas kylmä kesä. Ja sato kärsii. Hei, moro. On tänään jo ihan kaunista. Tulee aika varmasti taas kylmä kesä ja sato kärsii ja heinäsirkat syö viljat. Niin, no sehän se tämmöisen talven ennen on, mutta lähdetkö sun mun kanssa olua tuonne tavernaan, kun köyhä satokin tulossa, niin pitää käyttää muutteen satoja. Juodaan ne. Mennäänpäs tästä sitten lähimpään tavernaan tonne. Joo. On ne vankkoja nää kaljareissut. Jep. Äätälä. Siunatko! Mikä se oli? Ai! Perkele! Rosvoja! Mitä tapahtui? Teemu on kaapattu! Kässä vahti! Olipahan päivä. Nyt maistuisi viileä olut. Kyllä, eiköhän mennä kylmille oluille tonne tavernaan. No lähdetäänpäs tästä. Nepä heila. Mä kyllä aion ekana ottaa siellä se oikein ison tuopista olutta siellä tavernassa kun päästään. Tajusin muuten, että hukkasin miakkani, mutta eipä se mitään. Pääsenpähän oluelle. Voi veljet. Moro. Lähettäisikö sittenkin sinne leffaan? Joo, okei. Joo, no nähdään bussipysäkillä puolen tunnin päästä. Jumo. Niin, nyt tulee tää hyvä kohta. Kuvaileva. Oi joo! Ei voi. Olisikin hyvä, että sä Mikael lähit tänne leffaan munkaan, etkä jäänyt enää pelaamaan himaa. Joo, tää on kyllä tosi hyvä leffa. Pitää sitä nyt joskus jotain muutakin tehdä kuin pelata. Nyt! Noniin, kuva. Teemu on kaapattu!
Vittu!